Show Empire Show! Hyvää päivää, ihmiset. Novan päivä. Miksi me ollaan tässä? No, vissinkin tässä on viime syksystä asti kytenyt semmonen idea, että pitäisi pelleillä äänillä. Ja toisen kustannuksella. Totta kai. Eli me haastetaan toisiamme tekemään kaikenlaisia ääniä. Ja, Eli mitä tässä nyt osaa kumpikin tuottaa? ja onko niin sääntöihin kirjoitettu nyt niin, että jos saapi siihen jonkun vastauksen siihen lauseeseen, mitä toinen sanoo jollakin äänellä tai ihan mitä tahansa, niin saapi höystää? Vai mitenkä? Höystää? No. Mitä se tarkoittaa? No siis höystää, siis että niinku juustaa niinku päälle ja näin poispäin. tehdään se sama ääne, mutta niinku... Ei, kun tavallaan, että jos haluaa vastata vaikka jollakin, jos on vaikka jostakin sarjasta tai elokuvasta, niin sitten voi vastata vaikka siihen, jos se lausaus on jostakin tuttu, niin sitten pystyy vaikka vastaamaan sille tai jotakin. Now I understood. Okei. Saapiko silleen tehdä? Saa. Sehän on paljon hauskempi silleen. Bon Aqua ei ole meidän sponsori. No, aloitetaanpa sillä. Tee Bon Aqua sillä mainosäänellä, sillä mörrähällä. Ai siis niinku... Tiedätkö trailerin äänen? Bon Aqua, juicy. Mikä? Villipäärynä. 2% mehua. Hyvä minun nokaa edes, kun mä puhun. En mä tiedä. Mainosääni. Mutta jos tuolla puhuu tommosia mainosasioita, niin sehän ei ole hirveän hauskan kuulosta. Ei. Mitä mä sanoisin sille? Nyt pistit vaan. Tavallaan kun se on, se mieltää mainosääneksi, se pitäisi olla joku vessanpaperin mainos. Lambi, perseesi on puhtaampi kuin ikinä. Tämä oli vähän rumaa kyllä. Eikä ollut. Pyllysi kiiltää kuin munat. Montako on loukkaantunut tässä jo? Taas. Poistetaan epäeettisellä. Okei. Mitäs mä sulle laittaisin? Myy mulle uusi jäätelön maku Disney-prinsessana. Oi, kuuletteko sen? Joku on oven takana. Onko se jäätelömyyjä? Oi, katsokaa, hän tuo sitä uutta ihanaa jäätelöä, jossa on numpparelleja päällä. Meidän on pakko ostaa sitä. Sama on parasta. Numpparelle. Aika hyvä. Tuli ihan paska. Mä en tiedä, minusta se oli ihan hyvä. Se oli ehkä vähän kähen, mitä tavallisesti on kuullut. En mä tiedä, osaanko mä puhua mitään prinsessa-ääntä. No, laula semmonen prinsessamusikaali. Ootapa, kun mä muistaisin jotain sanoja. I wanna be where the people are. I wanna be da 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 da. Joo, en muista sanoja. Ei se mitään. Mitäs sitä muuta? Tee se SpongeBob. Patrick! Teepä sinä tuo. En mä osaa yhtä hyvin kuin sä, mutta tää on vähän semmonen rasittavampi versio. Niin oli nasalainen. Patrick, come to play with me! My name is Patrick. I'm a fucking moron. Mikä se ärsyttäkö ei muista se mustekalan nimeä? En minä tiedä. Patrick! SpongeBob, where are you? Kuulosti muuten ihan tuolta... Mikä tämä oli tämä... Katsottiin se Andy and Jim. Oota, Clifton. Yeah, Clifton. Where are my car keys? I want my car now.
Sillä on tämä ääni. Mitenkä se niinku... What can it done? En mä osaa tehdä sitä ääntä. What can it done now? Out like out immediately. Minä enemmän niinku oli yksi raviukko, se niinku puhuu tällä lailla, että kyllä nyt oli hyvä lähtö tuossa perkele, kun laakkos tuohon ensimmäiseen kurviin ja sitten se... Sitten se juuttaa hevonen, niin se lähti kuule sinne sisäkentälle juoksemaan sinne saviikkoon, niin kyllä siinä oltiin ja ihmeen piällä kuule. Mistä ihmisille tulee ne äänet? Siis niinku välillä tuntuu, että miten joku pystyy puhumaan semmosella... Se vaan muodostuu sille ihmisille se tietynlainen puheääni. Mä päätän, että se syntyy sille. Se itkee vaan. En minä usko. Yritäpä sinä tehdä se ET-ääni. Itse. En mä, minkälainen se on. E.T. phone, Sinä home. osaat Wow. E.T. phone, home. Hitting from my guitars. Tuo pitää tehdä niinku sisäänpäin vetämänä. Yeah. T-bone. Oh. Tuo kuulostaa. E.T. phone, home. Sitten kun tekee ulospäin, niin se on semmoinen... E.T. phone, home. metalliääni. Nasty. Mites niinku... Käy sinun paras niinku hirviöääni? Mä en osaa tuommoista... I will come to under your bed and tickle your toes. Tickle, tickle, do. Yes, Satan! Oli siellä oven takana. Tickle, tickle, do. Osaanko minä yhtään semmoista? Mä täällä ihan yllättävän vaikeeta. Vaikea on tehdä semmonen hirveän matala. Totta kai mieheltä yleensä onnistuu paremmin. Tuosta, joo, tuosta australialaista. Täpä se metalliriina. Millä sinä oot laulanut on? En mä tiedä, lähteekö se nyt? Lintuja alta. En minä. Ei, se vaatti ehkä vähän semmoisen niinku... Just as without the ice to see, by those who rebel and zero equally. Ei se oo kyllä. Okay. Sing me to sleep. Tuo oli niinku tuolta ylhäältä. Allalta. Ei se oikein lähde. No entäs... No se oli se ravimies äänikäytön. Sitten on tämä, saatiinko mulle hampaat kotiin? Lähde sulta. Ota. Se on kyllä... Äijämme voi tulla siitä, joka on niinku tuossa Ice Ageissa. Solikaverit, se pääsi vähän jäähtymään. Mutta minä olen sitä mieltä, että avaroluonnossa on käsiteltävä kaikkia eläimiä, myös laiskiaisia. Mutta tuo on enemmän semmoinen niin kuin puherytmi ja niin kuin äänen pitäminen mahdollisimman samalla korkeudella. Ja tuomalla siihen se tietty sävel, joka kertoo siitä, että olemme keskittymässä luonto-ohjelmaan. Entäs Volvo-ääni, Mans? Ootas nyt. Ajattele, millä ajat. Volvo,
Ajattele millä ajat. Ajattele millä ajat. Se on niin semmoinen. Ajattele millä ajat. Volvo. Ajele millä ajet. Ajelepa millä hyvänsä. Kuha se on Volvo. Tulee vaan meille, että Ajelepa millä hyvänsä, sitikka. Lada Samar. Хорошо появился, не треба лада, да, хорошо. Hei, mites puhutaan viron kieltä? Kun se vajonista oli tuolla, kun oltiin tuolla Jotseni ja katsomassa, niin kyllä se siis on kyllä. Se on aika hyvä kyllä se, että on aika hyvä kuulius on, mutta siis kikkohan on se, että se oli yhtään liikuta huulia, se kuulostaa yhtä paljon viron kieleltä. Kun joku suomen kieli on ihan viron kielen kuulostus, että ainakin se ei joku virallinen puhun suomen kieltä, kun puhuu tällä tavalla se, kuinka se vaikka se saattaa jotenkin outoista sanoa, että on väliä, että kuulostaa viron kieleltä. Tämä on meitä kielellä teidän mielestä, ottakaa kommenttia, että teidän mielestä tuntuu. Silloin kun äkkiä tullut tehdä tälle tämmöisiä videoita, kun sitten siellä saattaa olla, että siellä tulee joku ihan hauska. Kattelin nyt tuota videota tuossa, kun oli internet. Stanska. Tää perunasassu. Mikä skikkevöy? Ska jag nå? Eller jag nu som det vad ska jag? Tuo on se, mikä pitää tehdä sinne joka väliin. Har lite vassig. Sori, tanskala. Tee vielä. Har ni Tuossa on vähän samaa kuin siinä Arnold Schwarzeneggerissä. Get down now. Oi, kaunis. You got to listen to me. Isa. Ei, se... Listen to me now. Get to the chopper. Get to the job. Ei tuo joo. Ei tuo. Ei lähde. Lähtisikö opera-laulu? Vähän multa. Niin. Bellissimo. Entäs sulta? Mitä ne sanat oli, mitä sä laulat? Ei mitään, ihan omasta päästä. Hebrea. Jotta sijoisaksi. My friend's got a girlfriend and she hates that bitch. Annoying bitch. Onks tuo niinku se sana? En mä tiedä. On. Tuo oli se Hei, annoying teepä bitch. se Janice. Hello, Chandler. I love you so much. No tuo oli vähän SpongeBob. Niin, se oli ehkä. Ärsyttäviä ääni. Mikä tämä on? I wanna take that. Minä en halua tehdä mitään. Ei oo mitään tekemistä. Ihan tylsää. Heti oli tuo huono olo. Äiti! Äiti! Tää nyt on muita kakkeja. Teepä se vinkuva Mikä? hetekka. Ei, minulta lähde. Tee sinä. Jätetään harkinnan varaan, että mitähän tuo viimeinen ääni mahtaa meinata. Eikö se romahti se hetekka ja se kaatui kuralammikko? Just oli se heteekka kuralammikon päässä. Possu jossu.
Mulla on hirveästi röyhtää ottaa nyt tuo Bon Aqua. Mutta otetaan sitten sitä suu vähän kuivaa. Ketäs olisi legendaarisia laulajia? Lähtisikö AC/DC? Pistäpä sinä AC/DC. Mä en nyt saa päähäni koko sitä. Eikö se sun aika kähisevä? Ei sen. Mitä se edes laula? Mitä sitä on takia AC/DC? Mikä? Ei, nyt ei saa päähän yhtään sitä ääntä, että mitenkä se äijä laulaa. Katsotaanpa tuosta joku. On se kuin Amy Winehouse. Pistäpäs Amy Winehouse. It's okay in the day, I'm staying busy. Tired of here now, so I don't have to wonder where is he. Got so sick of crying, so just lately, when I catch myself, I do 180. Onko semmonen jännä? Ne tulee tuolta kurkusta jotenkin silleen. Tämä on vähän sama kuin tämä. Mikäs tää tämä laulee? Anastasia. Anastasia. Sillä on vähän tuommoinen samanlainen siinä äänessä. Eikö ookin? Ehkä vähän aika nasani. Se ei ole nenästä, vaan se on sieltä Kyllä se on vähän semmoista. Back in black! Light the shock! I built on the people! Siellähän on se pätkä, eikö se ole kuunnellakin sitä? Mä en saa kyllä yhtään nyt niinku päähän niistä, miten se laulaa. Back in black! Light the shock! Joku tommonen se vaikka. I hit my sacks. Back in black! I hit my sacks! Hey, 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 hey! Hey, hey, hey! Back in black! Se on aika kova ääni tuolla tästä. No toi on niinku tunnu pahalta kurkussa. Hey, hey, hey! En mä tiedä. Janis Joplin. Ei kun se kyllä kähisi. I'll make you feel like you. Ei se laula tuolla. Se on vaikea. Se pitäisi, kähinään pitäisi harjoitella. Didn't I make you feel like you were. Ei se ole yhtään tuommoinen. Se on se kähinä on semmonen. Niin. Bon Aqua. No niin pistäpä sinä se mainos. Oma paras tämmönen niinku miellyttävä mainosääni tai semmonen uskottava. Uskomaton raikkaus yhdessä pakkauksessa. Bon Aqua Juicy. Maista ja ihastu. Maista ja ihastu. Tarvitsitko kaikkia niitä hauskoja ääniä? Mitä me tehtiin yksi päivä aaltossa niitä ääniä, kun tytöt kysyivät, että miten te teitte tuon? En minä muista. Silleen niinku 20 minuuttia ollaan tässä höpötelty jo näitä. Heltakajärven jää, on taakse jäänyttä elämää. Mut sitten on myös näistä niinku ihmisten puheäänestä. Joo, kyllä minä olin tuossa äskettäin, kun käytiin tuossa markkinoilla, niin siellä oli mitään metrilakuja myytävänä, niin minä ostan jymmäältä sen paketin siitä. Perhana oli kyllä kotiin meille, lapset, ne litasi perhana puoleen tuntiin koko laatikon niin tyhjäksi. Sitten kuule, kun katsottiin siinä, niin
huomattiin, että se lakupussi oli täynnä ja lapset ollut syönyt kaikki meidän oven tiivisteet. Mirjami, kuulehan, niin mitenkäs myö nytten talavi selvittää tämä, kun meillä ei ole näitä tiivistelöitä ollenkaan noissa oviloissa. No kuule Jorma, se on nyt semmonen homma, että ne vetrilakut minä jo asensin tuonne oven väliin, niin kyllä myö nyt pärjättää, eikä ei kuule niin sähköyhtiöt nyt kyllä kiittele meitä. Oot se sinä niin eri kätevää emäntä, kyllä että lakustakin saa tehtyä oven tiivisteitä. Joo. Sitten on se... Täpäs James Hetfield. Aina kun pitäisi puhua vai? Miten laulaa? Yeah! Say your prayers, little one, don't forget my son. Include everyone. Miten ne sanat mennä? Se on semmonen niinku... Se on niinku semmonen kompressoitu ääni. Osaisin kamaa imitoida kättä. The sun is sleeping quietly. Ei se oikein. Tarjolla on vähän erilainen ääni. Se on pikkusen ääni. Mistä vaan Anette on? Ota mä määrätän Maija Vilkkumat. Onnen keiju, ole hyvä ja lennä, tee sun taijat, et äiti antaa mun mennä. Aika hyvä. Mitäkös Anette Oulussa olisi? Eva flies away. Ei se oikein tuolle on. Oota, kun mä tässä saa se. Eva flies away, dreams the world far away. Ei se oo tuommoinen. Joo, en saa päähän sitä. Mitä sä olit sulkenut puhuinen? Mä olisin se sulkenut puhuinen, mun huone tässä se halaatiin haaskuutta sen näyttää. Näyttää on sinne tehty tässä sitten joku kahtomalta, niin näyttää, että halaatiin puustaasta. Perkele, kun oli tullut eteen saatana huoltoon, kattokaa huoltoon. Halaatiin. Tuli heti meille se rehtakonekuski äijä. Ei. Tulkoot ite huoltoukot tätä laittamaan. Tekää tiedä. Vaiha kaapel, vaiha kytki. Mitä se sanoo? Vaiha kaapeli, vaiha boksi. Tekää tiedä. Se on kyllä ihan legendarinen. No ootteko työ? Mikä se on se? Onko Juttaakaava Itkoniemen risteyksessä? Täällä on kuule, täällä on putki poikki. Se kun se ukko ruppaa siinä. No onko pelastuslaitos? Nukuttako te siellä? Täällä on kuule nyt autot ummessa ja kaikki. Autot ummessa. Mä oon kuullut, että lehmä voi olla ummessa, mutta tämmönen vielä autosta ottiin. Mutta... Tulkee nyt perkele äkkiä ja pumppuautot kaikkia kuule. Nyt soitetaan kuule toimittajia tänne paikalle. Mitähän sitä vielä olisi hyviä? Sitä kun rupeaa nyt äkkiä miettimään, niin... No mites mites Aku Ankka? Mickey Mouse. Mickey Mouse. Oto, mites tulee hessuhoppu? I'm Goofy. En mä tiedä.
Ei tule. Teppä Skotlanti murre. Teppä sinä kun saast sen. Scottish brew. Harry Potter from Scotland. Come visit us from Scotland, you know. It's very Scottish brew in the pub. It's really bra. Mitä mä sanoin sulle? Whatever. In 1960, there was a winter tax. People would have to pay taxes. By the way, they had many windows. Joo. They brought slaves from Africa in the window place. Laulajat on aika lailla varmaan. Kyllähän tämä tulisi mieleen, mutta ei silleen pölähtele ihan mahdotonta tahtia. Niin se ennen kaikkea niinku tuommoisia kaikkia ääniä on hauska niinku matkia aina ja tehdä niitä kyllä. Lumiukko tehtäisiin käs. Nyt leikin aika on. En näe sua ikinä. Ja tuntuu kuin oisit mennyt pois. Hi, Bobby. Hi, Ken. Wanna go for a ride? Sure, Ken. Tuo on ehkä semmonen se matala mörinä, mikä itsellä tulee aina ensimmäisenä mieleen, että jos pitää tehdä joku erikoisääni. Oma puheääni on silleen niinku aika... No varsinkin kun innossaan, niin aika korkea. Mutta sitten semmonen tietynlainen mataluskin löytyy sieltä. Mikä sulla tulee kaikista helpoiten? Jos pitäisi niinku joku erikoisääni tehdä. Ehkä kaikki sellaiset koikeet ja semmoiset ärsyttävät äänet. En tiedä mitä tällä videolla tehdään, mutta kiitos kun katsoitte. Kiitos.